the cold world of Pandora. No niin. Elikkä tänne me jäätiin veneeseen. Boat. Nyt loppu se. Niin Marko, se meni niin, että valkoinen, vihreä, liila, oranssi. Okei, selvititte. No, mutta kuvaakseen. Joo. No okei. Jatketaan matkaa. Elikkä meillä meni vähän tää Haloksilla, koska Haloks kuvaa, sillä meni vähän vituiksi tuo eka Ei ollut mun ongelma. kerta, niin me... Sitten toihankin oli sun ongelma. Pelailtiin tunti, ja luultavasti olisiko 15-20 minuuttia lopusta oli semmoista, tunti 8 minuuttia ja sitten siitä kusi semmonen suurimmassa osassa, niin meille jäi semmonen 40 minuuttia. Niin. 40, eikö 50 minuuttia? Noin suunnilleen 50 minuuttia. Kusas siitä niin, sillä, että... koska äänet kusi, että ne ei oikein pysynyt mukana. Ne ei lähellekään pysynyt mukana. Ai, no mä en siis tiedä, kun mä en sitä muokannut. Ja kun ne ei oo, no, ja kun ne on kiinnitetty... Siinä on muuta kuin 2 bossia ja tämmöstä alku Niin. doboilua jäi väliin. Tutoriaalia ja tämmöstä. Ei mitään erikoista. Ei tässä mitään, eiköhän jatketa. Ja kun se on audio on yhdistetty video, niin niitä ei voi noin siirrelläkään sellainen. Niin, sä et voinut muokita sitä oikeastaan mitenkään, paitsi selostamalla päälle jälkeen. Eikä siinä ole mitään järkeä. No mutta tästä mennään jatketaan. Mä oon muuten huomannut yhden asian, että tämmös nipoita ei mennä mitään damagea. Mä huomaan, mun pistoli tekee ihan hyvää. No kritti kuitenkin on 300. Ja normaali on 60. Aha, mä oon muuten kuolemaan, jos mä täysin vasta nyt. No sulla on vielä armoria vähän sentään jäljellä. Niin, mut 8 helttiä. Niin, se on kyllä totta. No mä tosiaan vetää ilman helttiä. Tosiaan että kuolee, eikö siis? No niin, elikkä täällä niin luultavasti kuolee. Ei kyllä hirveän hyvä aloitus tälle päivälle. Joo, hyppikää Haloksin päällä, hyppikää päällä. Mikä heitäkö nyt helvettiin, juu, tapahtuu. Korrosive! Korrosive on kyllä vaan paras näitä mekaanisia Hyperia, niin... Robotteja vastaan siis. On tää korrosive tehokkain. Joo. No niin. Jossakin joku mölissä siellä. No niin, kuolihan se. No niin. Sä varmaan haluat ottaa... Elikkä mitäs meillä on? Onks meillä ei olla tehtävä oikeastaan silleen keskeen? Hei, kato. Etriumieni. Iridium. Siinä on vähän heltti. Onks siinä sama? Joo. No. Se on niinku vähän tämmöstä rahaa, millä voi ostaa tuolta Black Marketista. Niin, mulla ei ollut mitään erikoisia hyviä aseita. Haluatko sä muuten shieldi? Voisin ostaa. Eikö mulla on paljon sulla? Mulla on 145 täällä ai yksi. siellä vai? No mä katon. Ja sitten mulla on yksi immuuni korrosionille. Mulla on... Siis mulla on stiilissä kapasit 91. Noniin. Se on vaihtunut. Nyt mulla on steady sieltä, kun se 7. No mulla on vähän parempi. Voin mä ottaa, heitä vaan tänne. Kumman sä haluat, se missä on korrosioni suoja vai missä on enemmän kapasiteettia? Ei oo mitään väliä. Kun on jomman kumman, niin mä koitan sillä mennä. Menikö se nyt käyttöön? Ei sitä on. Sitä pitää painaa pohjassa, jos se haluaa käyttää. Ei, kyllä se tuli automaattisesti mun käyttää. Myötä huono. Mietän tuon korrosiven itselleni, että jos tulee tarvetta. Haluatko sä tän Flintin tän pistooli? En mä tarvi, mulla on nää 2 pistoolilla mennään. Se on aika huono, mä myy se sisään hyvin rahaa. Ai niinku vois myyä juttuja, totta. Mitäs mä voisin Tiedätkö mikä on huono juttu mitä voi pitää? 2 pistoolia.
Mulla on 2 pistoolia. Onks sekin vaihtaa? Ei, kato kun siinä on se, että se kuluttaa kato kun molemmissa samat paukut, niin se kuluttaa yhtä no. Niin mä tiedän, mutta kai mullakin oo mitään muuta aseita. Marko, ninja. Shit. Tuolla on aselaatikko, mennään sinne. Tuolla on aselaatikko, hyökkäys. Attack! Hoida se homma kerralla kuteen. Team play. Oi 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 oi. Jaaha, sä sanoit oi, minä tippi tulee hakea. No siinä, mä sanoin siinä mielessä, kun tuolla on noita suicideja. Niin justi, että semmonen tuli musta. Mulla tuli 2 viereen. Niin joo, ja sitten mä oon tää... Mikä tää mekanikko nainen on? Friendship rules, yes. Ei nää mun pistolit oikein tehoa kenenkään. Turhauttava. Tässä on haulikko, ai hitto. Haulikko. Missä on asetta? Aika huono haulikko itse asiassa. Niin mä otin sen toisen haulikon. Se oli vihreä. Heltti. Täällä ei mun muistaakseni ollut vielä mitään erikoisarkkua, niin kuin asechest. Niinku vessaa vai? Niin, tai sitten tommonen aselaukku. Täällä on kyllä aika paljon boksia. Niin. Vessasta tulee yleensä parhaat aseet. It's proven fact. En mä tiedä, mulla tuli tosiaan tää haulikko. Pitäisikö mun vaihtaa se jommakun pistoolin tilalla? Vaihe vaan. Mä mietin vaan kummaan. Kumpikaan näistä on? En tiedä.